Tervetuloa Hyvinkäälle Biorex Sveitsiin. Actor Studio, jossa meillä on tänään vieraana fantastinen Matleena Kuusniemi. Annetaan iso taponet. Kiitos. Me ollaan täällä täpötäydessä Hyvinkään Biorexissa. Toivottavasti teillä siellä muissakin saleissa 8 kaupungissa täällä Suomessa on myös yhtä tiivis tunnelma kuin meillä täällä Hyvinkäällä. Mutta mennään asiaan. Actor Studiossa tänään tosiaan vieraana Matleena Kuusniemi. Me ollaan näytelty myös yhdessä kerran. Muistatko vielä, missä me ollaan näytelty? Suomen Kansallisteatterin isolla lavalla vedettiin, mikä 2014 vuonna ehkä, niin Sofi Oksasen Kun kyyhkyset katosivat -nimisen kirjan pohjalta dramatisoitua näytelmässä. Oltiin siinä, näyteltiin rakastavaisia tai jotain semmoista. Mä oon aloittanut nämä Actor Studiot aika monesti sillä kysymyksellä, että minkä takia, ja oikeastaan lähdetään vaan siitä, että minkä takia sä näyttelet? Tällainen pikku helppo kysymys tähän. No, se on varmaan se syy vaihdellut vähän niin kuin eri aikoina ja eri ikäisenä, että varmaan pienenä tyttönä sitä haaveili siitä ja lapsena tykkäsi tehdä sisarusten ja serkkujen ja sukulaisten kanssa ne esityksiä, ja alakoulussa, ala-asteella sitten jatkoi sitä harrastusta, niin kuin koulussa sai tehdä näytelmiä ja sitten oli näytelmäkerhoja, ja se tuntui niin kuin siinä oli jotain semmoista, missä koki onnistumisen tunnetta. Sitten se on ehkä ollut myöskin, mä oon ollut tosi ujo ja hiljainen, ihan siis silleen niin kuin kai häiriintyneen, että päiväkotiopettajat on miettineet, että on musta varmaan jotain vikaa, että on liian kiltti ja liian hiljainen. Ja se on ollut varmaan mulle semmoinen kommunikointi, tapa kommunikoida myöskin, että mä oon löytänyt sitten aika monet näyttelijät, jotka ei ole. Tämä on tämmöinen klisee siis, että ollaan hirveän tämmöisiä sulkeutuneita ja sitten tarvitaan se rooli siihen, että pystytään ilmaisemaan, että se tuottaa semmoista vapautta, että se on varmaan ollut mulle semmoinen tärkeä tapa kommunikoida, kertoa. Että sitten, ja sitten varmaan mulla on, musta tuntuu, että kaikilla meidän alan ihmisillä, että meillä on joku tarinankertomisvietti, joka että kyllä mä niin kuin, kaikki tämä, mitä mä kerron, mitä lapsena on tehnyt, niin ne liittyy siihen, että on tykännyt kertoa tarinoita, että se on hauskaa. Ja se on niin kuin varsinkin teatterissa, mikä on enemmän tämmöistä ensemble-työtä, että tehdään yhdessä, ja niin kun, joka on mulle aina ollut niin kun sit kuitenkin tässä työssä kauhean tärkeää, että mikä se mun paikkani on siinä tarinassa, ja mä haluan tehdä sen hyvin, ja ehkä liikaakin kunnioittanut just näitä kirjailijoita ja ohjaajia, jotka sitten totellut heitä kiltisti, ja niin kuin niin kun, että mä oon tykännyt siitä paikasta myöskin, että siitä näyttelijän työn tehtävästä. Onko sulla suvussa taiteilijoita tai muita näyttelijöitä? Minkälaista tukea sä sait tähän sun viettiin? Tai mikä se sit, oliko se sulle alusta lähtien ihan selvää, että musta tulee näyttelijä? No siis meillä ei ole, tai mun sisko, isosisko on näyttelijä kanssa. Hän on valmistunut Tampereen teatterikoulusta Nätyltä. Hän on mua 5 vuotta vanhempi, ja sinänsä muita tämmöisiä taiteilijoita, että heillä on ollut ehkä sitten tämä kutsumusammatti vietti enemmän, mikä se on, että he ovat pappeja ja sairaanhoitajia ja tällä, niin kuin, ettei niin kuin taiteilijoita. Ja mulla olikin sitten niin kuin nuorempana oli vaikeuksia, että mä tietyllä haaveilin pienestä pitäen tästä näyttelijän työstä, mutta sitten meitä on 4 sisarusta ja mun vanhin sisko oli, se halusi niin kuin kuvataiteisiin suuntautua, ja sitten mun pikkuveli oli kiinnostunut oopperalaulamisesta, se oli niin kuin tämä laulu, musiikki, ja sitten tämä mun toinen sisko, joka oli jo näyttelijä, niin mä olin sitten silleen, että nyt kun nämä kaikki paikat on taiteen täytetty, niin mä keksin sitten, että mä pyrin yliopistoon lukemaan estetiikkaa, että musta tulee sitten taiteen tutkija. Mutta sitten sit se ylioppilasteatteri oli siinä aika vieressä, ja kävin sitten sielläkin vähän pyrkimässä ja pääsin, ja sitten se teatteri vei mennessään. Okei, mutta sun siskon opiskelut on ehkä kuitenkin, antoiko se niinku semmoista vähän niinku potkua siihen, että kyllä mäkin haen sitten
hän oli, kuinka paljon aikaisemmin hän pääsi näyttelijän työlaitokselle verrattuna sun teatterikorkeakoulualoitukseen? Mä en oikein muista, minä vuonna Marjana pääsin, mutta Marjana on 5 vuotta vanhempi, että suhteessa joku semmoinen, että apua, oliko hän jo lopettanut sen koulun ennen kuin mä pääsin teatterikouluun, mutta siinä mielessä oli niin kuin, kun hän oli Tampereella ja sitten mä pääsin Helsingin teatterikouluun, niin sitten meillä oli kuitenkin niin kuin vähän eri ympyrä, että se tuntui mulle semmoiselta omalta paikalta, että tämä on kuitenkin mun kouluni ja mun kontaktini ovat täällä ja siinä mielessä. Ja mä tykkäsin teatterikoulu aikana, niin kuin, se oli varmaan ensimmäinen koulu elämäni aikana, mistä en siis koskaan lintsannut, että siis tosi kiltti, että mä jään tällaista uutta persoonailua itsestäni tällä, tai nautin tosi paljon. Mä aina sanonut, että mä pääsin vasta 6. kerralla. Mä en ihan varma, että oliko se 4. vai 6. kerta. Mä vaan päätin sen 6, koska mun nimi on Kuusniemi, niin mä ajattelin, että se kuulostaa vaan samalta. Että ne on tosi keksittyjä juttuja, siis kaikki, jos joku on ikinä kuullut. Mutta ja siitäkin mä oon aina, kun ihmiset on, että miten sä oot jaksanut niin kauheasti pyrkiä kouluun, niin senkin mä oon yrittänyt kääntää silleen, että siis mulla on aivan hirveän hyvä tämä pettymyksen sietokyky, siis joka on hirveän hyvä taito elämässä. Varsinkin näyttelijällä. Niin, että siitäkin mä oon kauhean iloinen, että sitäkin sellaistakin puolta itsestäni löytänyt sitten. Mutta tykkäsin siis, mä pääsin mielestäni oikein hyvää aikaa kouluun, siellä oli hyvä professori silloin, Markus Kruut, joka opetti mulle paljon läsnäolosta ja kontaktista asioita, mistä olen oikein kiitollinen. Markus Kruut oli myös silloin teatterikorkeakoulussa, kun mä tulin sinne. Sä olit 3:lla silloin, kun mä aloitin koulu ja mä muistan, että mä katsoin teidän kurssia tosi paljon ylöspäin. Siellä oli paljon opiskelijoita, jotka oli jo tehneet paljon kameran edessä ja oli ollut isoja rooleja ja muuta. Kerro vähän, mitä sä teit ennen teatterikorkeakoulua ja ennen Markus Kruuttia? Oliko sulla, mikä sun polku oli sitten sieltä niistä ylioppilasteatterista ja niin kuin yliopistomaailmasta, niin sitten sinne teatterikorkeakouluun. Sanoit, että hait useamman kerran, mutta että siihen mahtuu varmaan monta muutakin juttua vielä matkalle. Niin siis mähän olin Helsingin ylioppilasteatterissa, siis niin. Siinä ennen teatterikoulua ehdin, olimme siellä niin kuin 4 vuotta, pyörin enemmän tai vähemmän niissä ympyröissä en mä oikeastaan kuin 2 vuotta aktiivisesti ehdin olla siellä estetiikan luennoilla, koska se oli mun mielestä hauskaa, mutta sitten mulla aika nopeasti ne professorit sanoi, että kukaan ei ole kiinnostunut sun mielipiteistäsi, että opettele nyt vaan nämä teoriakirjat ja ennen kuin pääset itse mitään sanomaan, niin pitää olla aika pitkä polku jo takana, joka oli siis niin tylsää, että sitten ehkä tunsin, että siellä ylioppilasteatterissa ei toteuttaa enemmän itseänsä, mutta mä olin 24, kun mä pääsin teatterikouluun, että siinä lukion ja sen välissä, niin eihän siitä ajasta niin kuin muista mitään. Sehän oli ihanaa vaan nuoruutta, että vähän silleen sumee ajanjakso ehkä. Mutta se, että kyllä mä muistan, että silloin kun mä pääsin, niin mä sanoin jopa siellä teatterikoulussa niille, sille raadille, että tämä on vika kerta, kun mä tuun, että ei tarvitse enää katsoa mua tämän jälkeen. Ja se antoi mulle sitten semmoista rohkeutta, että nyt mä uskallan näyttää täällä itseni, koska toistenhan mä en tänne enää häpäsemään itseäni tule. Että häpäsen nyt kunnolla. Pääsin sisään. Mahtavaa. Mä muistan silloin, kun mä hain teatterikouluun, niin se oli vielä Paahtimolla, eli siellä. Onko se nyt Kallio? Onhan se nyt Kallio. Ja edelleenkin, kun mä ajan tai olen siellä päin, niin se kahvin tuoksu, mikä sieltä Paahtimosta tulee aina siirtää mut sinne teatterikorkeakouluaikaa. Mä aloitin vanhalla Kookoksella, eli tässä nykyisessä teatterikorkeakoulussa. Sä kävit siellä Paahtimolla 2 vuotta ja sitten aloititte 3. vuosikurssin siellä Haapaniemen kadulla, joka on sitten niin kuin, onko se sitten Hakaniemeä vai onko se sitten jo niin kuin Merihakaa? No, niillä holleilla suurin piirtein. Kerro vähän,
kouluajasta. Ketä sun kurssilla oli ja miltä susta tuntui aloittaa näiden kaikkien lahjakkaiden ihmisten kanssa tekemään just sitä, mitä sä oot aina haaveillut tekemässä? No niin kuin mä sanoin, niin mä nautin siitä ajasta paljon. Ja mä olin mun kurssin, meitä oli 3, Johannes Korpiakko ja Laura Malmivaara, jotka on mun kurssikavereita. Ja me oltiin niin kuin samanikäisiä vanhimpia, vaikka siis Laura aina muistuttaa, että mä olen häntä 2 kuukautta vanhempi. Että mä kai olin siis vanhin. Mutta mä koen, että se oli niin kuin siinä mielessä, jos nyt ajattelee 20 vuotta taaksepäin, että 24-vuotias on aika nuori. Ja mä en tiedä, nykyään sinne otetaan vanhempia, mutta on ollut pitkään aina semmoinen tapa teatterikoulu, että otetaan aika nuorta porukkaa. Ja sitten mun mielestä taas se, että pääsi niin kuin vanhana sisään, niin oli, se helpotti sitä koulunkäyntiä, että vähän oli jo niin kuin pikkasen semmoista itsetuntemusta ja elämän kokemusta. Ja ei ollut, että mun mielestä taas niin kuin helposti ne nuorimmat oli ihan siis pihalla. Terveisiä vaan niille kurssin nuorimmille, että lämmöllä muistelen teitä. Ai. Niin, niin. Mutta siis, että mä aina mietin sitä, että miksi tämä on niin tiukka tämä ikäraja tässä, että sehän on niin kuin oikeastaan, saa enemmän irti siitä kouluajasta ja mulla, niin. Se oli niin kuin, ja mähän silloin vielä, sekin aina vaihtelee teatterikoulussa eri aikoina, että saako tehdä kouluaikana juttuja ulos vai pitääkö olla tiukasti siellä opiskelemassa. Ja muakin kysyttiin silloin, mä olin tehnyt tämmöistä Sydänten Akatemian nimistä sarjaa ennen kouluaikaa ja silleen vähän saanut kasvoja esille ja sen jälkeen tuli jotain tämmöisiä työtarjouksia. Mutta mä en halunnut tehdä mitään, mä olin niin iloinen, että nyt kun mä kerran oon täällä koulussa, niin mä otan tästä kaiken irti ja mä oon iloinen, että mä tein semmoisen päätöksen, että koska se on aika luksusta, että saa keskittyä sitten siihen omaan tekemiseen ja se 4 vuottakin, mikä nyt silloin oli, niin se menee äkkiä. Kyllä, mulle tuli flashback, kun me ollaan Leppilammen kanssa, joka oli mun kurssikaveri katsomassa teidän musiikkiesitystä Tuurnan kanssa ja te laulat tämän Onpa tietty tietyssä, niin se oli aivan mielettömän hieno esitys ja ilmeisesti, jos mä nyt ihan väärin muistan, niin tästä teidän kurssista niin muotoutui tämmöinen niin kuin lauluryhmä. Siinä ei tainnut olla yhtään kundia, mutta mimmejä oli useampikin. Vieläkö te ette keikkaa? Ai niin, me tehtiin pitkä jo 2, sä tiedätkin kaikkea tai muistat. Niin joo, just jos mä olisin nyt Samuli Edelman, niin mähän laulaisin tässä yhden biisin. Tähän kohtaan tulee se biisi, mutta joo, se on vähän sääli, koska me hirveästi... Samuli soittaa itse asiassa spiikkeri. Joo, me tehtiin meidän kurssin tyttö. Meillä oli vähän kurssilla silleen, että pojat oli keskenään ja tytöt oli keskenään. Ja sitten siis tosi hyvä jako mun mielestä. Ja sitten me haluttiin tämmöistä laulujuttua tehdä ja laulettiin stemmoja ja monta vuotta pyöritettiin. No sitten tietenkin koulun jälkeen porukka hajosi eri kaupunkeihin, töihin ja muuta. Mutta jotain prokkikseja ollaan tehty ja se on ollut niin kun, kiva tapa vähän ylläpitää tuommoista laulamista. Mutta nyt sekin on siis loppunut. Mutta siis joo, hirveän kiva oli. No siirrytään kouluajoista vähän tähän työelämään, koska tämä on ihan oikeasti kello jo kuule, se on 22:06, eli aika rientää. Niin mennään kameratöihin. Nyt sä oot viime aikoina tehnyt tietysti vähän enemmän kameratöitä kuin teatteria, kun Kyyhkyset katosivat, oot sä sen jälkeen tehnyt teatteria vai vaan kameran kanssa? Tämä on siis ihan kauheata. Mä jotenkin kuvittelin, että Kansallisteatterin ison näyttämällä pääsee näin hienosti esille. Ei yhtään teatterityötarjousta sen jälkeen. Mä ehkä kaikki ei mennyt sitten ihan nappiin. Mutta mä en ole koskaan tehnyt siis sen suhteen. Nyt varmaan tulisi sieltä hyvä analyysi tästä työskentelystä, mutta en kysy sulta mitä. Mä en ole siis koskaan tehnyt valintaa sen suhteen, että haluaisin tehdä teatteria tai kameraelokuvaa tai näin.
mä oon ainoa valinnan, minkä mä oon tehnyt, että mä haluan freelancer, että mä en oikein kestä olla liian pitkään, tai niin kuin, että porukan pitää vaihtua ja päästä pois. Että se on ainoa, mitä mä oon niin kuin halunnut, mutta muuten kaikki on mennyt ihan miten niin kuin, nyt on vaan mennyt, että se siitä urasuunnitelmasta, että näin. Onko se salaisuus, että suorisosta tehdään kolmas tuotantokausi? Ei, se ei ole salaisuus, hyvä. Tuttu porukka, juttu leviää. Niin, siinä on nyt semmoinen TV-sarja, mitä sä oot tehnyt jo kaksi tuotantokautta. Kerro vähän, minkälaista on näytellä. No teatterissa sä pääsit niinku toistamaan sitä samaa tarinaa, sen saman jutun niinku illasta toiseen. Mutta taas niinku Sorjosessa, niin siinähän tietysti kun pääsee tekemään ison roolin tuollaisessa isossa tuotannossa, niin kerro vähän, miten sä koet sellaisessa jutussa näyttelemisen versus esimerkiksi just teatteri. No sinänsä mä ajattelen, että näyttelijän työ on niin kuin sama, että se rooli tai työ, jokainen tehtävä on silleen erilainen, että se pitää kuitenkin niin kuin rakentaa jotenkin, niin kuin tärkeintä on se teksti, mutta kaikki sitten vaatii ehkä jotain yksityiskohtia tai jotain erikoisasioita, mitkä täytyy sitten erikseen opetella, mutta sinänsä mä uskon, että se mun lähtökohtani näyttelijän työhön aika pitkälle niin kuin ajattelemin, tai niin kuin, että ajattelun ja sen kautta, että mä en lähde niin kuin, mä ehkä lähden enemmän sisältä ulkoa päin kuin ulkoa sisäänpäin niin kuin rakentamaan sitä omaa työtäni. Mutta sittenhän mulla on tämä, mitä huomasin siellä meidänkin yhteisessä produktiossa, että mähän on silleen syrjäytynyt tuosta teatteripuolesta, että mulla ei ole siis mitään metodea siihen, että mä huomasin, että mä tein sitäkin työtä silleen, että yksi otto ja että mä teen ottoja näköjään. Mä huomasin vaan, että mä ajattelen, että mä en enää osaa harjoitella teatterissa, että siinä mielessä olisi kiva vähän kehittää. Tämä näyttelijän työ on siinä mielessä sellaista, että tätä mun mielestä oppii, kaikkea oppii tekemällä, mutta jos ei pääse harjoittamaan sitä ammattia tietenkään, niin se on vaikeaa, mutta sen takia mua niin kuin ehkä nyt kiinnostaisikin vähän niin kuin tämä teatteripuoli enemmän, että löytäisi siihen jonkun semmoisen niin kuin oman tapansa, että mä oon nyt tuon kameran kanssa tehnyt niin paljon, että mulla on semmoinen varmuus tai semmoinen systeemi, mikä on kehittynyt niin kuin tässä vuosien varrella. Ja sitten aina toivoo sitä, niin kuin tämä Swingers-elokuvakin, minkä kohta näette, niin mähän olin iloinen, että mä pääsin, että Pamela pyysi mut tähän mukaan just sen takia, että tämä on tämmöinen, enemmän mä kuitenkin oon tehnyt draamaa ja vähemmän komediaa, ja se on kans kiinnostaa mua, että tunsin, että mä olin semmoisessa niin kuin hyvässä vapaapudotuksessa, että syteen tai saveen, mutta että ihana seurata näitä lahjakkaita koomikoita ja seurata heidän työtänsä ja oppia siitä ja ehkä siitä voi jotain mullekin sitten tarttua ja sitten taas voi rohkeammin niin kuin tarjota itteensä tähän tyylilajiin, että saa niin kuin kokemusta ja sen takia tämmöiset on niin kuin kahden arvokkaita kokemuksia niin kuin itselle siihen omaan tekemiseen. Swingers-elokuva, jota te kohta katsotte, pääsette katsomaan isolta screeniltä Valkokankaalta, niin aika monen porukka teillä oli siinä. Mä just mietin sitä, että siellä on ollut, oliko se vähän niin kuin olisi ollut tarkkailuluokalla, vai oliko siellä rauhoittunut ja keskittynyt fiilis, kun Janne Kataja ja Aku Hirviniemi saapuivat settiin. Ja sitten kerros vähän, minkälaista teillä oli kuvauksissa ja missä te olitte kuvaamassa? Siis kuvattiin Mäntsälässä Hirvihaaran kartanolla, joka on hieno paikka. Siinä mielessä oli hienot olosuhteet ja puitteet. Tietenkin tuotantoaikataulu oli aivan järkyttävän kiireinen, että aika lyhyessä ajassa tämä puserrettiin ja Pamela tuolla pärjäsi hienosti ja toivonkin, että Pamelan kanssa pääsisi tekemään vielä uudestaan, että tykkäsin kovasti. Ja näistä muista ihmistä mä en tuntenut ketään, jonkin verran tietenkin Mikko Nousiaisen kanssa on tehnyt, mutta sekin on aina niin kuin kauhean antoisaa, että saa tehdä uusien ihmisten kanssa ja tutustua uusiin ihmisiin. Ja tosi hauskaa, mutta niin kuin, ja niin kuin, mä en tiedä, oliko se sitten se, kun viime kesä oli niin kauhean kuuma, että et jotenkin ei mun kauhean, niin kuin, että se oli aika semmoista aivotonta se, en tiedä johtuiko siitä helteestä vai seurasta, ehkä seurasta enemmänkin. Mutta ehkä eniten mä nautin seurata niin kuin Miitta Sorvalin työskentelyä, että kyllä mun täytyy sanoa, niin kuin tässäkin tuutte pian kuulemaan, niin kyllä hänellä oli ne levottomimmat jutut.
tykkäsin. Voin kuvitella. Kenes, eikö sulla toi, kuka näytteli hänen miestään? Tommi Liski, joo, niin olikin. Siinä on kyllä aika hyvä pari, veikkaan, että saatte muutamat naurut tässä, kun elokuva kohta alkaa. Mahtavaa. Kiitos Matleena, että tulit tänne Hyvinkäälle jutustelemaan mun kanssa ja hyvää leffailtaa sinne kaikille Biorex-paikkakunnille ja tänne täpötäyteen Hyvinkään Biorexiin. Annetaan isot aplodit Matleenalle ja oikein hyvää elokuva-iltaa.